Leo. Tule. Pian. Hieno. Kuka se koittaa mennä karkuun? Offroadia. Joo, tekee mulle semmoista reittivalintaa, että... Löysitkö sä kepin, Cleo? Mitä? Miksi sä kattoo äitiä? Onko äiti siellä? Moi kulta. Heräilekö jo kohta? Mä haluaisin vähän vielä levätä, kun mä en oikeesti nukkunut niin huonosti. Cleo antaa suukot. Joo, hieno tyttö. Vaikka se meidän jääkaappi. Joo. Ai sitä niin paljon oikeesti. Hei, jääkaappikin auki. Onko kulta niin väsynyt? Onks meidän nyt pakko kantaa niitä laatikoita tuolta autosta pois? No ei periaatteessa. Oi kun silmät menee ihan. Katso sit. Kukku. Mennäänkö jo täältä? Mestekään pissa. Mennään autoon. Syliin. Herra. Ehditäänkö me hyvin vai? 19 minuuttia. Ja kello on mitä? 3:07. Eli aika tiukille menee. Millaiset fiilikset Julia muutosta? Vähän jännittää ja iloiset kyllä. Joo. Tervetuloa meidän muuttoblogiin. Me ollaan just menossa hakeen tosta Kalevan ABCltä meidän uuden asunnon avaimia. Me saadaan ne tänään, vaikka meidän muutto onkin vasta sitten ylihuomenna eli keskiviikkona. Mutta ihan kiva, koska me aiotaan mennä tekemään sinne lumityöt keskiviikkoa varten, koska se on ollut tyhjillään tän tammikuun, niin mä en usko, että siellä on kukaan huvin vuoksi käynyt tekemässä niitä. Mut joo, ihan superkivaa, vähän jännittävää, mutta kiva nyt saada vielä kuvattua se tyhjilläänkin se asunto, niin tavallaan ootan myös sitä. Ja sitten esim. Mun isä oli pyytänyt, niin että jos vois ottaa sieltä videoa ja tämmöstä, niin se on kyllä ihan kiva, että voi ottaa heti tälleen tyhjänä ja näin, eikä sit siinä muuttokaauksessa, niin näkee tavallaan se asunnon vähän paremmin. Kulti aina kringettää mua, kun mä jotain tanssin. Täällä on myös mun entisiä huudeja. Oon joskus asunut tuolla Santalohessa. Pääsin vähän Tampereella käymään. Nyt meillä on avaimet. Jee! Ai mitä Kulti? Kyllä se taitaa sen tankkiin nyt kävellä. Joo, se tankkihan on kato tossa noin. Vielä pitää vähän Mapsillä mennä, koska uuteen osoitteeseen.
täällä on meidän uusi koti. Jätettiin auto nyt tonne, kun me aiotaan tehdä ne lumityöt. Tässä on tämmönen kääntöpaikka. Tästä tippuu. Oho. Tippuuko kaikki? Joo. Joo. Innokkaana odotat siellä jo. Onko se vinossa? Se on hyvä. Joo. Mikä paikka tämä on, Cleo? Onko uusi koti, onko? Mennäänkö takapihalle? Tule. Niin, täällä on uusi koti. Täällä Cleon oma piha. Hieno. Avain kiinni. Joo. Okei. Okay. Pikkataulu. Näköjään. Ruohonleikkuri. Oksasakset, jalkapallo. Täällä on mailoja ja Joo, kaikki kato, tossakin on lapioita hirveästi. jalkapalloja hirveästi. Tästä te näitte, että talon ulkoa kun me tultiin, mä en jaksa laittaa nyt kenkiä, että mä kävelisin uudestaan vaan tämän videon takia tuolta. Mutta joo, niin tässä oli tää ulko-ovi. Tästä tullaan sisään, tässä on tämmönen pikkueteinen väliovi. Cleo siellä vastassa. Tuu Cleo tälle puolelle. Hyvä. Ja heti tästä oven jälkeen niin avautuu toinen makuuhuoneista. Tämmönen. Täällä on tämmöset peilikaapistot. Näin. Täällä on tosi ihanan isoja ikkunoita, se on kiva. Sitten heti tässä vieressä on sitten talon WC. Tämmönen. Näin. Sitten tässä on tämmönen kukkotapetti tässä eteisessä. Tässä on myös isot kaapistot. Sitten kun mennään tänne päin, niin täällä on meidän varmaan tuleva makuuhuone. Kuuluu toi Cleon tepsutus koko ajan taustalla. Hän haluaisi niin innokkaasti katsella noista ikkunoista. Tässä näkyy toi naapurin talo. Sitten täällä huoneessa on myös vaatehuone. Täällä ei ole siis vielä kaapistoja. Ilmeisesti hän, joka omistaa siis tämän talon, kenellä me vuokralla ollaan, niin hän on myös pitänyt tätä ihan pienimmän lapsen makuuhuoneena, koska tää on kapea, mutta tilava silti. Mutta mä aiotaan hankkia tänne sit jotkut kaapistot ja ehkä rekkejä ja tämmöstä vaatteille. Sitten kun jatketaan eteenpäin, tästä näkyy vielä tätä eteistä, niin päästään tänne olohuoneeseen. Tossa on mennyt rikki itse asiassa toi sälekaihtimien nauha, niin siitä täytyy vielä ilmoittaa, että sitä ei saa nyt ylös, mutta mä rakastan näitä ikkunoita. Ja tää on siis tosi tilava. Täällä on siis toi ilmalämpöpumppu. Tän näköinen. Ja täältä näkee itse asiassa tätä takapihaa sitten. Eli tuolla on tämmönen huvimaja. Sitten siellä on tommonen pihavarasto. Tää jatkuu ihan tonne pitkälle sitten vielä ton huvimajan jälkeen. Ja tässä on tosi paljon marjapensaita, omenapuita. Iso toi mänty kasvaa tossa. Ja sitten ilmeisesti tuossa vajan toisella puolella, niin sinne on myös tehty jotain viljelmiä välillä. Ja tässä lumen alla on sitten terassi, jota ei nyt näe tietystikään. Sitten tästä jatketaan, niin tässä on myös 2 tämmöistä ikkunaa. Iso pakastin löytyy. Tässä on keittiötasot. Tällaiset. Ja sitten täällä on vaan pieni jääkaappi, niin me aiotaan luultavasti kysyä, että saataisiko me toinen tommonen täyskokonen. Käännettäis ne sitten tälle seinälle.
jääkaappipakastin. Ja astianpesukonekin löytyy. Sitten jatketaan tänne toiseen siipeen. Täältä löytyy vielä yksi huone. Tätä on pidetty ehkä semmosena työhuoneena. Täällä näkyy tää harjakatto. Näin. Ja talon etuovi näkyy myös tältä puolelta. Sitten tän oven takaa löytyy vaan tää lämmitysjärjestelmä, eli toi vesi-ilma lämpöpumppua johtava vesilämmitysjärjestelmä. Sitten tässä on tämmönen jännä kaapisto. Eli täällä on portaat. On vissiin joskus ajateltu, että tehtäisiin tänne joku harja. Eikö tonne harjakaton alle, niin tommonen ullakko. Mutta se on sitten jäänyt vaiheeseen. Niin tätä voi pitää siis vaan kaapistona, mutta siellä on portaat. Se on meidän mielestä aika läppä. Ja sitten jatketaan tänne. Niin täältä aukeaa yksi takaovi, mistä pääsee sitten takapihalle. Tähän tulee todennäköisesti pesukone. Täältä pääsee tonne mikä toi on, kellariin käymään, mutta mä en löydä sitä niinku siis katkaisijaa, mä en saa sinne valoa, niin meidän on turha käydä, mutta se on semmonen puoli viileä, mutta ei ihan kylmä kellari, että mehut ja tommoset kyllä säilyy siellä. Ja sitten täältä päästään tänne meidän pesutiloihin. Tää on suihku. Ja sitten tässä näkyy myös ikkunoista takapihalle. Ja sitten täällä on sauna. Pieni, mutta toimiva sauna ainakin meidän perheelle. Ja meillä on siis kaikki vapaudet kyllä sitten laittaa tätä kotia, tehdä täällä pintaremonttia. Tässä meidän tuleva koti. Joo, siinäkin. Nyt me mennään käymään Julian mummulassa syömässä, koska meillä on niin hirveä nälkä. Vai mitä? Joo. Ja sitten saadaan vähän lisää energiaa, kun pitää vielä tänään kyllä pakata. Ja sitten toi Julian veli Jimi tulee auttaa meitä vähän pakkaamisessa ja sit pitäisi viedä yksi kaatopaikkakuorma. Niin, on vielä hommaa, mutta oli kyllä ihana käydä tuolla uudella kämpällä. Mä aina pelkään tommosia. Onks kellään muulla semmoista, että kun ajaa jonkun tämmösen perässä, niin pelkää, että noi kaikki lentää tuolta. Sos. Me otettiin peräkärry tuolta Julian isovanhemmilta ja tultiin tähän mun kodille hakee noita pesukoneen rummun kiinnikkeitä. Sieltä Julia itse asiassa tuleekin. Löytykö? Joo, löytyy. Ja lähdetään tästä nyt tohon Julian asunnolle, missä me siis kyllä käytännössä asutaankin. Haetaan ensin toi Julian veli auttaa meitä. Niin... Saako autoa vai? Saa autona vaimet. Ole hyvä. Kiitos. Me ollaan Cleon kanssa tässä takapenkillä. Onko korva väärin? Mä oon koiranpitelijänä. Täällä on pikku kaos. Ollaan pikkusen jo pakattu. Ei se mitään, huomenna pitää olla kaikki pakattu. Saako saksien kanssa kävellä noin? Oho, ihan poikki jo. Mitäs sitten? No joo, koska siellä on ne omenat, mitkä on mennyt. Mut siis, okei, ne omenat voi ottaa pois, mut sitten... Mut siis tuolla parvekkeella on noita ruukkuja, niin ne vois esim pakata. Noi kaikki kukkaruukut, juu, mahtoo varmaan, uskois. Kainalo. Me ollaan varmaan ihan done. Oi kyllä rankka päivä.
Nyt voi vaan levätä tän illalla, sitten huomenna meille tulee vielä apuja. Huomenna mä ehkä pidän päivän kuvaamisessa sitten taas keskiviikkona vois kuvata. Nyt me aletaan katsoa jotain ohjelmaa. Varmaan Walking Deadia vai mitä? Hyvää yötä. Aika on muuttopäivä. Kuuliti. Huomenta. Kuka koittaa ottaa mami ruokaa? Kuule. Hyvää keskiviikkoa aamua kaikille. Meidän muutto alkaa tänään. Me ollaan nyt lähtemässä viemään meidän koiraa hoitoon tohon Julian isälle. Onneksi meille tulee tosiaan muuttofirma, koska me ollaan jo henkisesti ja fyysisesti niin poikki tähän muuttoon varmasti, että ei tarvii sit onneksi itse kanniskella niitä, mutta varmasti tosi pitkä päivä tulossa, kun herättiin tossa 6 jälkeen jo. Niin. Sinä tulit hoitoon. Ovet sulkeutuvat. Hyvä laittaa turvavyötä vasta kun ajaa. Lähdetään nyt mun asunnolle. Ja muuttofirma tulee sinne 15 minuutin päästä. Käytiin vähän hakeen tossa K-supermarketissa niin meille vielä juomista. Me oltiin ostettu eilen jo eväät valmiiksi ja sitten unohdettiin jääkaappiin meidän vissyt, niin käytiin hakemaan vielä juomista tosta. Niin. Onko Kulti ihan väsynyt? Joo. Julia ei oikein saanut nukuttua viime yönä, kun meidän koira oli kuulemma maannut siinä mun pään päällä tyynyllä ja sitten nuoleskellut koko ajan siinä ja sitten kuuluu niin hirveä lipsutusääni siitä, että ei kukaan jaksaisi sitä kuunnella, paitsi ilmeisesti minä, koska olin kuorsannut siinä ihan viimeistä päivää. Ja ne on siellä jo. Kato siellä ne on. On niillä tommonen rekka ja... Näköjään pakettiautokin. Mut onks se meidän? Niin, no en tiedä, jättikö se jotain muuta. Niinpä. Noi 2 on. Eikö tää Sillanpää muuttopalvelu? Eikö on toi toinenkin Sillanpää? Mutta toki en tiedä, tekeekö ne jotain eri muuttoa tässä. Ei. Mä vaan pelkään, että ne on mennyt sinne ovelle jo. Niin, sitten ne venaa siellä. Niinpä. Ne on tossa vissiin venaamassa. Tässä on mun entiset maisemat. Aika tyhjää jo. Sänky enää. Itse asiassa sänky enää. Siinä on kaikki. Oh yeah, baby. Täältä paljastui meidän kaunis lattia. Tässä on Julian koti. Kohta ei enää. Aika. Juu, mutta aika hyvässä vaiheessa. Oh yeah. Täällä on syntynyt. Jos on lähellä sydäntä. Täällä on nyt kaikki kamat jo haettu. Ihanaa. Kello on vasta jotain 11-12 välillä. Siis noi on niin tehokkaita ja ihan sikahyvä muuttofirma. Suosittelen, jos asut jossain Pirkanmaan alueella. Ne tekee myös Ruotsiin asti muuttoja.
Eli jos on semmoiseen tarvetta, niin Sillanpää muuttopalvelu toimii. Nyt mä lähden viemään tätä kasvia. Mennäänkö pieni syömätauko pitää? Otetaanko tuolla jo enää pari tavaraa? Okei. Joo. Niin haluatko matkalla syödä sitten? Joo. Okei, kannetaanko tää? Voiko ottaa mulla se tukkaramppa käteen? Kulti hoitaa. Syiskö? Joo. Mitenkä sitä? Laita tollain päin, hyvä. Sinne. Noin. Nyt ei saisi auto kylmettyä sit hirveästi noiden kasvien takia. Ei niin. Pitäis no, onneksi me päästään ihan kohta liikkeelle. Joo. Juu, laitan. Tässä on vielä teille, jotka kaipaa, niin yhteystiedot, Sillanpää muutot. Nyt lähdetään ajaa meidän uudelle asunnolle. Ihanaa, että nämä meni yhdellä ajolla. Yeah. Koska rankinta on tavallaan sitten tää ajelu ja vähän niinku odottelu. Jep. Tänne sitten alettiin tuomaan meidän tavaroita. Pikkuhiljaa. Eka auto jo tyhjä, nyt vielä toi iso auto. Ja nenä. Joo. Meidän pikku snack time. Mitä sä Kulti syöt? Pekonisipsejä. Onko hyvää? Mm-hmm. Meidän molemmat, sekä etu- että takaovi täällä Uudesskodissa meni paskaksi. Tai siis ei meiltä, vaan vissiin on jo ollut pidemmän aikaa toi etuovi niinku hankala. Mutta se nyt sanoi itsensä ihan kokonaan just irti, totta kai meidän muuttopäivänä. Onneksi ollaan just saatu kamat tänne sisälle, mutta tänne on nyt tuossa joku lukkoliikkeen ihminen auttaa niinku ihan silleen hätäensiapuna. Meidän piti soittaa meidän vuokranantajalle, että hei, että meillä on ihan sikaisongelma, koska jos toinen ovi toimisi, niin kaikki olisi hyvin, koska me voitaisiin vaan kulkea siitä. Tää on kuitenkin oma kotitalo ja näin. Mutta myös toi takaovi, niin joo, ulos pääsee, mutta sit sisälle niin ei pääse, koska se on hajonnut kokonaan se niin, se lukkopesä, joo. Että avain ei edes mene sinne sisään ja se on irti siitä ja näin. Ja etuovesta ei pääse mihinkään. Joo, etuovesta ei pääse yhtään mihinkään suuntaan. Ei ulos, ei sisään. Niin aletaan kohta laittaa meidän sänkyyn. Joo. Laitetaan sänkyä ja sitten haetaan Cleo, eli meidän koira, kotiin jossain vaiheessa. Mulla ei oikein niitä pituusta. Se on nyt No niin. Hyvä me. sitten se laitetaan niinku. Me lähdettiin ajaa nyt tonne Ylöjärven niinku ostoskeskusalueelle tai missä on noita isompia kauppoja. Me halutaan käydä nopea puuilossa, kun meiltä puuttuu muutamia juttuja, mitä me tarvitaan oikeastaan heti tänään. Niin harmi vaan, että kun me oltiin ajateltu, että me päästään paljon aikaisemmin jo lähteä ja hakee sit vielä meidän jääkaapista niin kuin vanhalta kämpältä niin ruuat ja sit hakee meidän koirahoidosta, mutta
tosiaan kun tuli ton lukon kanssa niinku, ongelmaa tai lukkojen molempien ovien kanssa, niin siinä kestikin sit tosi kauan, että se lukkoliikkeen ihminen tuli siis sinne auttamaan ja se oli kyllä siis tosi iso onni, että se ihminen tuli, koska se sai takaoven kuntoon tekemällä siihen uuden lukkopesän, niin nytten me pystytään kulkemaan sitä kautta ja sitten huomen aamuna se tulee toisen ihmisen kanssa niin tekeen sit sitä etuovea, niin me varmasti saadaan ne sit kyllä kuntoon kumpikin. Mutta joo, siinä kesti niin monta tuntia ensinnäkin, että se tuli ja sit vielä siinä niinku koko hommassa. Niin me ollaan nyt vasta menossa niinku, kello tulee jonkin ajan päästä 7, niin ollaan vasta menossa nyt tohon Ylöjärven niinku, keskusta-alueelle tai tohon. Ja sit siitä pitäisi vielä jatkaa Nokialle. Että aletaan olla aika poikki, koska koko päivä tehtiin hommia. Pidätkö sen listan sitten? Tultiin syömään helpottaakseen nälkäkiukkoa. Plus Julialle allerginen reaktio taas once again. Joo, mutta... En tiedä, uskallatko syödä tässä hirveästi. Kulti, näitä kaikkea sä oot syönyt, sä voit ihan hyvin syödä näitä. Joo. Mulla on ihan punaiset posket. Joo. Julialla alkoi hirveä allerginen reaktio, sillä oli jostain syystä nyt tullut varmaan jostain hedelmistä ja yhdestä smoothiesta ja energiajuo. Mietittiin vaan tossa jo, että pitääkö lähteä akutaan vai mitä me tehdään, mutta käytiin hakemaan allergialääkettä ja Julia otti 2 niitä, niin vissiin helpottaa vähän sillä, mutta me ei päästä tänään vielä saunaan, koska se kiristää niin paljon kasvojen ihoa, kun tulee tommonen paha allerginen reaktio. Ja sit kuumottaa poskia ja kaikkea tämmöstä. Mullakin on nyt niin punaiset posket, että vois luulla, että mulla on se allerginen reaktio. Mulla on vaan, mä oon vähän done ja mun kroppa on niin ylikierroksilla. Me saatiin tänne Ignoratkaa toi. Se on meidän väliaikaratkaisu, koska me vaan taitettiin yksi tommonen pimennysverho, kun meillä ei oo tommosta tommoista lyhyttä verhoa tonne, ja tossa on siis ikkunaa toi kokonaan, niin toi näyttää ihan vitun ugly as fuck, mutta joo, ei väliä, koska eka yö, niin saatiin tänne laitettua meille vähän jotain yösettiä. Mitä äiti antaa sulle, Saksa, uuden lelun? Tuus alas. Istu. Odota. Ole hyvä, onpa hieno. Oi, mikä lelu. Näytä momille. Niin, semmonen. Hyvä. On. Hyvä tyttö. Ota koppi. Hyvä.